monina keväisenä sunnuntaina, eli tänään, satuin kiinnittämään huomiota Eduskuntatalon, nykytaiteen museon ja Kansallismuseon välissä olevan musiikkitalon rakennustyömaan törkyiseen ulkoasuun. Pysähdyin ottamaan valokuvaa ja juuri kun olin saanut jalustan pystyyn, kurvasi vartiointiliikkeen auto suoraan keskelle kuvaa. Odottelin hetken, että vartija voisi todeta minun olevan liikkeellä rauhanomaisen aikein, tai tulisi kysymään hänen vartiointialueensa lähettyvillä oleskelun syytä. Mutta hän vain istui autossa sisällä eikä suostunut reagoimaan kontaktiyrityksiin, eli viittilöintiin ja vihellyksiin. Lopulta ryhdyin heittelemään lumipalloja kiinnistääkseni vartijan huomion. Hän ei kuitenkaan reagoinut auton viereen tipahtaviin palloihin, joten kytkin kameran päälle ja heitin pehmeän pallon auton tuuliasiaan. Vasta osuman jälkeen vartija suostui tulemaan ulos autosta. Kuule! Voitko siirtää sitä autoa pikkusen siitä sivuun, kun mä tulin ottamaan valokuvaa Kansallismuseosta ja tästä törkykasasta? Vartija ei vastannut mihinkään keskusteluyritykseeni, vaan keskittyi hälyttämään lisäjoukkoja radiopuhelimella. Kuulitko mitä mä sanoin? Lopulta hän suostui keskustelemaan kanssa. Kuulitko? Kysyin, että onko mahdollista siirtää sitä autoa sen verran sivuun, että mä saan tuosta Kansallismuseon tornista kuvan. Ja tästä törkykasasta niin, että tulee samaan kuvaan. Häh? No kun sä ajoit siihen just kun mä laitoin kameran tähän pystyyn. Ja sitten sä et vaikka mä huidoin täällä niin... No totta kai saattaa olla, mutta jos mä nyt kohteliaasti, mä vihelsin, ettei vaikka mitä huidoin. Musta näytti siltä, että tulit siihen suoraan mun eteen. No niin. Lopulta hän siirsi autoa muutaman metrin ja pääsin ottamaan valokuvia. Kuvien ottaminen kuitenkin keskeytyi, kun paikalle alkoi virrata lisää varoja. Lähtitkö lumipallo lautaa vai? No näin tein. Kai sä ymmärrät, että voi mennä paikat rikki, että se on hyväksyttävä. Kyllä mä sen ymmärrän. Ei, jos sä tätä valokuvaa kuitenkaan. Anteeksi? Jos sä kuitenkaan nappaa meikäläistä valokuvaa. No. Mä sulle mitään tekemistä, mä vaan haluan kuvaa. Koin tilanteen uhkaavana ja katsoin parhaaksi pitää kameran käynnissä siltä varalta, että joutuisi oikeudettomaan hiiliin. En tiedä mitä muuta tapahtuu. Ei tulisi muuta. Niin, tuli vaan yhtäkkiä pallo. Oliko hyvä idea? Anteeksi? Oliko hyvä idea heittää autolla? No mä kerron mistä se johtuu. En mä siis älä nyt pidä kameran nyt pois, vaan en mä sua koskemassa, älä pelkkää. Mä vaan ihmetyttää, miksi et heittää toista autoa. Niin mä tulin kertomaan. No, voit sä pistää kameran? En. No, selkeä. Älä pistä. Siitä voit ne ottaa työjohtajassa. Joo. Mikä nyt on? No, jos tuolta autosta, niin kaveri heitti jotain roijoa, se heitti lumpparit aivan ikkunasta. Sun autoikkuna? Joo. Minkä takia? Tulin ottamaan tähän valokuvaa ja laitoin tuohon, just kun olin saanut standin pystyyn, niin tää kaveria ja auto siihen, tuohon kun mä tulin ottamaan Kansallismuseosta tästä roijukasasta kuvaa. Niin kaveri ajaa auton parkkiin siihen valot päällä suoraan keskelle mun kuvaa. Sitten mä huidon, ei mitään reaktiota, kaveri istuu sillä autossa niin sisävalo päällä. Sitten mä vihellän, mä osaan viheltää aika kovaa. Sitten vartija istuu sillä eikä kuule kun mä vihellän. Sitten se vaan istuu sillä, tätä jatkuu noin 5 minuuttia, sitten mä rupean heittämään lumipalloa ja mä heitän 5 siihen viereen. Kaveri vaan istuu siellä autossa. Okei, mä kuulin, että älä kuvaa kameraa. Sä et saa kuvaa mua, tiedätkö? Sä oot kuvaa julkisen paikan, mutta sä et saa kuvaa mua. No, yksityishenkilö. No sullahan on aseet, käy kimppuun jos siltä tuntuu. Ei se siitä ole. Ei meillä ole kimppuun tulossa kukaan. Meidän tuo ihmetyttää, että autoa heittää lumipalloa, että loukkaat meidän oikeuksia. Ihan oikeesti, mielellään se kamera vaan pois. Et sä saa kuitenkaan yksityistä kuvaa niin kuin sanottua. Siis loukkaat meidän yksityisyyttä koko ajan tässä tilanteessa siinä vaiheessa. Et taida tuntee lakia riittävän hyvin. Mulla on oikeus pitää kameraa päällä. Joo, totta kai sulla on oikeus. Hakuuko yleensä itse siinä se kamera kädessä, ei siitä. Aivan. Ja toki saat kuvata. Mutta
Sä voit ottaa kuva tuolta, vaikka sillä ihmisiä on 1000 tuolla noin, mutta kuitenkin sun tunnistettava, niin silloin sun pitää olla kuvata niinku kohdehakuisesti. Siinä pitää olla erikseen lupa. Keskustelu ei edennyt mihinkään vartijoiden esittäessä luuloteltuja lakitulkintoja siitä, missä, kuka ja minkälaisessa tilanteessa saa kuvata ja ketä. Pääkaupungin keskeisimmillä paikalla olevan koko maan kiistellyn purkkukohteen vartijat toimivat sellaisissa tehtävissä, että heidän kyseenalainen tapansa toimia voidaan saattaa yleisesti saataville esiten arvioita. Kyllä nyt on kaikenlaista. No joo, No vielä onne poliisikaan hetkellä. Se on vielä ymmärtänyt, että pitää olla varmaan. Eikin.